Meille kellekään ei nyt varmaan tuu tässä kohtaa yllätyksenä se, että mä oon viimeksi jutellut teille viime vuoden kesäkuussa, jolla mä julkaisin mun viimeisimmän kirjavideon. Ja siis heti alkuun kaikille kirjakerholaisille mä teen mahdollisimman pian uuden kirjavideon, koska mä oon lukenut yllättävän paljon kirjoja viime vuonna ja mun on vaan pakko päästä puhumaan niistä teille. Mutta taas vaan on vierähtänyt. Musta tuntuu, mä en muista, joku teistä kommentoikin yhteen mun videoon nyt tällä ihan muutamia päiviä sitten, että Annika, nyt on mennyt ihan vähän liian pitkä aika taas. Nyt on mennyt ihan vähän liian pitkä aika taas. Nyt onkin mennyt aika taas. Nyt on mennyt aika taas. Ja siitä olen pahoillani. Mä oon viime vuoden aika kuvaava ehkä se mun julkaisutahti viime vuodelta on, että mä aloitin toukokuussa kiihtyvällä tahdilla kohti loppuvuotta työt taas. Jos kiinnostaa mitä mä oon tehnyt, niin työskentelen siis TV-tuotannoissa, media-alalla ja Taija Berryhill AS. On ammatiltaan tuottaja, niin hänen kanssaan hänen tuotannoissa on päässyt työskentelemään ja hänen kanavallaan hän on höpötellytkin tästä meidän viimeisimmästä tuotannosta aika paljon. Joten jos siitä haluatte kuulla lisää, niin sieltä voitte käydä kuuntelemassa Taijan kuiskutteluja. Ja sen lisäksi mulla oli aika monen kriisi syksyllä. Kun mä yritin keksiä mun gradulle aihetta. Voihan gradu sentään. Mutta kriisistä selvittiin. Ja sain määriteltyä itselleni sellaisen aiheen, joka oikeasti inspiroi mua ja mä oon tosi innoissani siitä. Ja nyt vuodenvaihteessa, kun heittäydyin työttömäksi opiskelijaksi taas, niin on jotenkin ollut tosi inspiroitunut ja ihana ja kiva fiilis lähteä kirjoittamaan sitä gradua, kun se aihe on hyvä. Ja mä voisin siitä ehkä kertoakin jossain kohtaa vähän enemmän jollain vaikka opintoihin liittyvällä videolla, jos sellaiset kiinnostaa teitä. Yhteishakukin on maaliskuussa kuitenkin taas tulossa, niin ja kun itse on täällä hius, mitä mies puhuu, mitä. Ja jos joku tietää, mistä toi on toi, mitä mies puhuu, niin oikeastaan te todennäköisesti tiedätte, koska te olette mun ihmisiä. Niin spoiler alert, se on Ylen moderneista miehistä, josta on muuten just tullut uusi tuotantokausi. Mä en ole vielä aloittanut sitä, mutta mut anyway, niin opinnoista voisin, koska olen omien opintojeni loppusuoralla, niin niistä voisi olla ihan hauska tehdä joku sellainen video. Mä opiskelen siis Tampereen yliopistossa mediatutkimusta ja mun gradu käsittelee tekoälyä. Teen tekoälytutkimusta. Joten joo. Anyway. Ja muutenkin se viimeisin video on tosiaan ollut kirjavideo. Niin kaikille kirjakerholaisille voin heti spoilata vähän, että mä teen mahdollisimman pian uuden kirjavideon, koska mä oon lukenut viime vuonna yllättävän paljon kirjoja. Niin, ja musta on ihanaa, että siellä on tosi paljon kirjaihmisiä myös. Niin, jotenkin ylläpidetään sitä meidän kirjakerhoa, koska
esimerkiksi sieltä kirjakerhosta olen saanut inspiraation lukea tämän kirjan, joka on yksi mun viime vuoden suosikkeja, joka on siis tämä videon idea. Varmaan luittekin täältä. Missä se on nykyään? Se on tuolla alhaalla. Missä lukee se videon nimi? Videon nimi lukee tuolla alhaalla. Lukee tuolla alhaalla. Niin. Ajattelin hevistä tässä mun viime vuoden suosikeista. Niin tämä kirja. Miten tää kuuluu tehdä taas? Where? The Crawdads sing. Teos tunnetaan suomenkieliseksi myös nimellä Suon villilaulu. Suon villilaulu. Ja kun mä sanon, että tämä kirja siis muutti mun käsityksen siitä, että mitä on hyvä kirjoittaminen ja mitä on oikeasti hyvä kuvaileva, kaunis kirjoittaminen, niin I'm not lying, it completely changed my world. Tämä oli pitkästä aikaa sellainen ei-fantasiakirja. Kirjakerholaiset tietää, että mä luen tosi paljon fantasiakirjoja, koska ne antaa tosi hyvää tasapainoa kaikille sellaiselle akateemiselle puurtamiselle. Ja tää ei ole fantasiaa, tää on ihan siis normiromaani. Ja tää oli ihan perkkulainen hyvä kirja. Jos et ole vielä lukenut tätä ja tykkäätte lukemisesta, niin lukekaa tää. Tää on todella kaunis kirja, koskettava. Itkin. Mä en yleensä ikinä edes itke, kun mä luen kirjoja. Täällä takana lukee More than 17 million sold worldwide. Owen Sear surveys the desolate marshlands of the North Carolina coast through the eyes of an abandoned child. And in her isolation, that child makes us open our own eyes to the secret wonders and dangers of her private world. The New York Times Book Review. Otetaan tää pois. Mut fun fact, mä käytän postikortteja, joulukortteja, onnittelukortteja kirjanmerkkeinä. Ja sit kun mä oon lukenut sen kirjan, niin sen kortin uusi paikka on kirjan välissä. Niin mä saan tavallaan jotenkin sellaisia elämänmakuisia kivoja yllätyksiä aina kun palaa jonkun kirjan ääreen ja on sillä For years, rumors of the Marsh Girl have haunted Barkley Grove Cove, a quiet town on the North Carolina coast. So in late 1969, when handsome Chase Andrews is found dead, the locals immediately suspect Kaya Clark, the so-called Marsh Girl. But Kaya is not what they say. Sensitive and intelligent, she has survived for years alone in the marsh that she calls home, finding friends in the goals and lessons in the sand. Then the time comes when she yearns to be touched and loved. When two young men from town become intrigued by her wild beauty, Kaya opens herself to a new life until the unthinkable happens. Tää oli oikeesti tosi hyvä. Where the Crawdads sing is at once an exquisite ode to the natural world, a heartbreaking coming-of-age story
and a surprising tale of possible murder. Owens reminds us that we are forever shaped by the children we once were, and that we are all subject to the beautiful and violent secrets that nature keeps. Joo, niin tää oli siis tosi hyvä kirja. Sitten kosmetiikkatuote, jota mä naputtelin tässä alussa, niin mä olen siis puhunut tästä aikaisemminkin. Brazilian Crush 62, number 62. Pistachio and salted caramel perfume mist. Eli suomeksi sanottuna tämä on body spray. Sellaiset viraalien tuotteiden ystävät on varmaan bongannut ton TikTokissa ja vaikka missä just joku vuosi sitten. Ja mä sain silloin mun siskolta lahjaksi sellaisen mini matka koko pakkauksen, jossa oli tätä tuoksua suihkugeeli ja tää body mist ja vartaloide. Niin käytin siis ne kaikki, että rakastuin tähän tuoksuun. Ja sit kun ne loppui, niin mun oli ihan pakko ostaa ainakin tää body misti. Tää on siis ihan superhyvä. Ja mä lifehack. Body mist ylipäätään on sellainen tuote, jonka tuoksu ei ihan hirveän kauan kestä. Niin mä siis suihkutan tätä siis mun vaatteille. Ja nyt varmaan joku tekstiiliasiantuntija osaa sanoa, että se ei tee vaatteille ja kankaille välttämättä ihan hirveän hyvää. Suihkutella tällaisia parfyymejä niihin, mut ne vaatteet tuoksuu niin hyvältä ja se body mist jotenkin se tuoksu tarraa paljon voimakkaammin siihen vaatteeseen kuin ihoon, ainakin niin mä oon kokenut. Niin jos on ollut vähän pitkäaikaisempaa tuoksua, niin kohdistaa tuoksun vaatteeseen ihon sijaan. Mä en ole tänään suihkuttanut, joten let's go! Tää on niin hyvä tuoksu. Pistachio and salted caramel 62. 62. 62. Sitten kosmetiikkatuotteiden kategoriaan liittyen ihan muutama meikkijuttu. Ensinnäkin tämä. Näkynyt mun kanavalla aikaisemminkin. Tää on LA Girl Pro Concealer HD Definition Concealer. High Definition Concealer. Sävyssä medium beige. Mä käytän tätä nestemäisenä bronzerina. Ja mä oon käyttänyt tätä tosi pitkään. Ja mä kompuroin sellaisen ongelmaan. Että mä olin aikoinaan tilannut näitä muutaman varastoon Beauty Baystä. Ja sit nää mun varastossa olleet, tai siis niinku meikkilaatikkojen pohjalla avaamattomina olleet tuotteet loppu. Ja mä tajusin, että Beauty Bayssä ei enää myydä näitä. Niin paniikkitilanne, let me tell you. Ja mä huomasin myös, että ASMR SP niin pohti myös yhdellä hänen videollaan, että kun hänkin käyttää tätä, että mistä ihmeestä hän saa tätä lisää.
niin meikäläinen sitten pongas sellaisesta suomalaisesta kauneuden verkkokaupasta kuin oletkaunis.fi. Oletkaunis.fi. Tätä ja tilasin ja tuli perillä ja tilasin siis 2 näitä, koska ne maksaa siis 2,45 € kappale. Mun sisko on tosi vakuuttunut siitä Anastasia Beverly Hillsin tällaisesta cream bronzer voidemaisesta bronzerituotteesta. Testannut sitä myös, mutta se on niin paljon kalliimpi kuin 245, että en mä voi vaihtaa siis tätä tuotetta ikinä mihinkään. Mutta tää on ihan superhyvä. Et jos kiinnostaa nestemäisen bronzeri, niin 2,45. Tää on ehkä sellainen mun meikkaamisen filosofia, josta mä oon varmaan aikaisemminkin jo maininnut, mutta jos joku tuote on hyvä, niin sillä ei ole mitään väliä, että onko se halpa vai kallis. Tai tavallaan se hinta ei kerro siitä, että onko joku tuote hyvä. Tämä on todella halpa, tai ei olisi edullinen, tämä on oikeasti vaan halpa. Niin, ja on superhyvä tuote. Toisaalta sitten taas mun lempipuuteri on Laura Mercierin Translucent Setting Powder, joka maksaa 40, mutta potato. Tiedätte. Okei. Sitten. Ai niin. Siis, mulla on tietää, mutta mun kamera suostuu kuvaan noin puoli tuntia, jonka jälkeen hän kertoo mulle, että hän on ylikuumenemassa, koska tää on niin kuumaa kamaa, mitä tässä tiedätte hän kuvaillaan. Ja mun pitää aina pieni tauko. Ja sitten kun mä palaan, tai stopata kuvaaminen, pitää pieni tauko odottaa, että hän jäähtyy ja sitten tulla takaisin. Niin sitten jotenkin tästä aina takaisin istuessa mulla menee hetki ennen kuin tavallaan mä kelaan, että mikä tässä olikaan nyt tää homman nimi. Mutta suosikkeja siis. Mä laitoin mun puhelimeen muutaman tällaisen suosikki-asian ylös, jotka on tavallaan tällaisia ei materiaalisia ehkä. Voisiko niin sanoa? Tai no, yksi näistä ei ole materiaalinen, mutta ihan vain mä muistan sanoa nää teille. Aivan ihana ja ei-materiaalinen asia niin on ASMR-Kirsin videot. Mä oon sanonut tän aikaisemminkin ja varmaan siis tuhansia kertoja, mutta Kirsin videot on aivan mun lemppareita. Siis aivan mun lemppareita. Ja edelleen niin kun jos ne on myös sellaisia videoita, että jos mä en keksi ketään muuta tai mitään muuta videoa, niin Kirsin videot on aivan ihania. Hän on niin rauhallinen ja lempeä ja ihana persoona. Ja sitten hän käsittelee hänen videoissaan just sellaisia niin kuin mulle niin kuin mielenkiintoisia aiheita. Ja myös sellaisia, niin kuin, hän tekee sellaisia hyvin perinteisiä, vähän niin kuin show and tell. Tämänkin videon tyylisiä ASMR-videoita. Joten niitä tykkään katsella. Sitten tässä on listalla geelilakkaus, mikä siis mä oon pari vuotta sitten ottanut ekan kerran geelilakkauksen, koska kynsilakka ei vaan pysy mun kynsissä. Ja mä en oo kattonut taaksepäin sen jälkeen. Tällä kertaa mulla on tällaiset geelilakkaukset. Keskittyyköhän tää? No, tosta ehkä saa sen idean. Nude pink with hearts on the tips. Nude pink with hearts on the tips. Pink with hearts on the tips. Joten on myös mun kuukauden kynnet. Ja
Nämä on myös, niin aivan, nämä on siis vaan geelilakkaa. Sitten nämä ei ole mitenkään rakenteet tai muuta. Nämä on mun omat kynnet, jossa on geelilakka päällä. Ja sitten tällä listalla, että mä vaan muistan, niin on Skims. Mä sain mun siskolta joululahjaksi Skims pyjaman. Ja salaisuudet paljastuu. Koska mä kuvaan näitä videoita aina mun pyjamahousuissa, niin ne on siis todella pehmeät. Ne on siis, kun mä sain nää, mä en ollut ikinä edes ajatellut oikeastaan, että mä ostaisin Skimsiltä mitään, koska ne on vähän kalliimpia juttuja, mutta sit mun sisko, maakurni. Mutta sitten mun kaikista rakkain sisko koko maailmassa, yksi läheisimmistä ihmisistä, niin oli ostanut mulle joululahjaksi Skims pyjaman. Ja I'm never turning back. To be honest, I'm never turning back. Siis ne on niin pehmeät, että mä en olisi voinut ikinä uskoa. Ja mä oon siis pessyt näitä myös jo, että ne on myös säilyttänyt tämän pehmeytensä niin kuin myös pesussa, koska joskus valitettavasti on tekstiilejä ja materiaaleja, jotka on pehmeitä, mutta sitten kun ne pesee, niin ne menettää sen koko pehmeytensä ihan kokonaan. Niin. Ne on kyllä pysynyt tosi pehmeinä, että jos satutte arpomaan Skimsien ostamista, niin voin kyllä suositella. Ilmeisesti heillä on Euroopassa, on tämä mitä mun sisko sanoi, että hänelle ei ilmeisesti ollut tullut tulleja tai muuta, että lieneekö heillä sitten Euroopassa varasto, en osaa sanoa, mutta sitten toinen tällainen investointi, johon jos siellä on joku, joka miettii tällaista, niin on tämmöinen. Siis mä ostin syksyllä tietää mikä on Stanley Cup. Ei se jääkiekkopalkinto, vaan Stanley Cup. Ja mä löysin sellaisesta suomalaisesta butiikista, verkkokaupasta kuin Lempi Lifestyle. Niin sellaisia Stanley Cupin feikkiversioita. Ja ostin sellaisen ja ihastuin siihen. Ja se on ihan superhyvä. Ja voin joskus näyttääkin se videolla, koska käytän sitä tosi paljon. Mutta se ei ole kauhean käytännöllinen reissaamisessa, koska se pilli vähän niin kuin siinä alkuperäisessä viraalissa Stanley Cupissa, niin sitä pilliä ei saa pois. Se vaan töröttää. Siis sä saat sen pois, että sä poistat sen koko pillin. Mutta se niin kuin matkustamisessa on tosi tavallaan turha, koska sit se pilli vaan niin kuin tököttää siitä koko ajan ylös ulos. Niin sain joululahjaksi myös tämän. Tää on vähän pienempi kuin se originaali Stanley. Mutta tässä on tällainen kääntyvä pilli. Ja sitten tällainen kantokahva, mikä on mulle ihan täydellinen, koska mä junailen aika paljon Helsingin ja Tampereen väliä. Niin tääkin on mun siskolta. Hän hemmotteli mut tänä jouluna kyllä ihan piloille näillä hänen lahjoilla. Ja niistä siis aivan todella kiitollinen. Mutta maailman ihkuin. Ja tämän kanssa oikeasti tulee juotua vettä todella paljon niin kuin orjallisemmin kuin normaalisti. Hän sanoi, että hän osti tän mulle myös siis suomalaisesta verkkokaupasta. Niin mä kysyn häneltä, että mikä se on ollut ja linkkaan sen tonne alas, jos teitä kiinnostaa, koska mä oon esimerkiksi jossain kohtaa katsellut, että tilaisiko sen oikean Stanleyn, sen tästä isomman version Amazonista tai heidän omilta sivuilta, mutta kaikki postit ja tullit ja muut Amerikasta on
seminihkeetä, niin aina kun jotain löytyy suomalaiselta verkkokaupasta, niin full support, täyssupporttaus suomalaisille verkkokaupoille. Nyt kun heitä kolahtaa liikaa tuon pöytään. Sitten. Tosiaan se feikkiversio siitä Stanleysta, joka mulla on ja josta pidän tosi paljon, jonka mä jätin Tampereelle viimeksi, kun mä olin Tampereella, joten nyt mulla ei näyttää sitä teille. Niin ostin sen sellaisesta verkkokaupasta kuin Lempi Lifestyle. Ja sieltä verkkokaupasta ostin myös tällaiset värilliset korit. Tällaisen sinisen. Ja tällaisen pinkin tai tällaisen liilan korin. Koska mä tarvin säilytysratkaisun. Nyt nää leviää kaikki. Tarvin säilytysratkaisun mun paplareille. Ja paplarit onkin mun vuoden 2020 3 ehdoton suosikkiasia. Siis jos näistä kaikista, mistä mä oon nyt höpöttänyt, niin pitäisi top 3 valita, niin paplarit. Ehdottomasti heittämällä top 3. Mä tykkään tosi paljon sellaisesta Dyson Kihara-luukista, minkä varmaan monet on. Ja mä siirrän tämän tänne, kun nää meinaa jäädä mun hihaan kiinni. Sellaisesta Dyson Kihara-luukista. Ja tykkään. Ja monet varmaan. Kyllä tiedätte, mistä puhun. Ja jos et tiedä, niin sellaiset isot oikein niinku volyymikiharat on kyseessä. Ja se Dyson kiharinhan maksaa siis miljoonia euroja. Ja mä mietin, mä en ole ikinä missään kohtaa oikeastaan harkinnut sen ostamista, koska mä oon ajatellut, että tähän täytyy löytyä joku toinen ratkaisu. Et jos mä haluan ton kiharan tai ton niinku blowout-luukin, niin sillä on pakko olla joku muu vaihtoehto kuin Dysoni. Ja let me tell you, nämä on se vaihtoehto. Siis, mä teen siis mun kiharat. Okei, nääkin on tehty suoristusraudalla toki, mutta näihin ei ole nyt. Nämä on sellaiset pikaversiot, että näissä ei ole käytetty paplareita. Mutta mä teen sellaiset oikein mun isot kiharat aina niin, että mä kiharan suoristusraudalla ja sitten mä käytän paplareita. Ja näistä tulee sellaiset ihan mielettömät, isot, tosi volyymiset kiharat. Nämä siniset paplarit on mun mielestä halkasijaltaan taitaa olla 50 millisiä tai 40 millisiä. Ja nämä on normaalista. Nämä on mun tukkaan tällä hetkellä kaikista parhaimman kokoiset. Ottatukkaa mä käytän tällaisia vähän pienempiä. Olisikohan nämä 30 milliä sitten. Voisin tehdä videon ja höpötellä hiusten hoitotuotteista tai vaikka näyttää, miten mä teen ne kiharat. Mutta joo, paplarit hitti. Toimii. Todellakin toimii.
Ei tarvitse ostaa 1 000 000 euron Dysonia. Joo. Sitten mitäs muuta? Kiharoista puheen ollen, koska mulla oli kesällä, syksyllä sellainen oikein niin kuin matka, henkinen matka näiden kiharoiden kanssa. Ja mä testailin eri tuotteita, eri tekniikoita ja eri kokoisia paplareita ja kaikkea mahdollista niin kuin, löytääkseni sen täydellisen formulan, mikä se on, reseptin sille, että miten saa täydelliset kiharat pysymään mahdollisimman pitkään. Salainen ase. L'Oreal Elnet hiuskin. Tää on tällainen mini matkakokopullo, koska mä halusin ensin testata tätä niin kuin pienemmässä. Koska jos mä olisin todennut, että tääkään ei ole se hiuslakka kiharoille, niin sit mitä mä teen sellaisella isolla pullolla. Mutta tää oli the one. Tää kyseinen rakkauspakkaus on tää Extra Stronghold versio. Ja tää on vaan todella ihku. Mä ostin normaalista pari päivää sitten, koska tää on siis tyhjä. Niin mä ajattelin, että okei, hyväksi todettu, täytyy ostaa isokokoinen puteli tilalle. Niin mä ostin vahingossa voimakkaan. Tää on siis ekstra voimakas. Niin nyt testaillaan, että toimiiko se voimakas. Tai riittääkö sen voimakkaan pito niille kiharille. Tai kiharoille. Mutta mä palaan tähän viimeistään siinä hiustuote-lemppis videossa sitten kaikille mun girlies kamuille, jotka kaikille teille, jotka haluaa tietää, että kuinka käy. Mutta joo. Mutta kuka olisi ikinä uskonut, että tää niin kun rikkaalle Stockman mummolle hienolle naiselle siis tuoksuva L'Oreal Elnet hiuslakka on the one. Ihanaa. Sitten mä hampasen tästä kohta tämän videon kuvaamisen jälkeen salille. Ja siihen liittyen tää on tällainen jumppatakki, joka tässä videossa nyt, siis toki tää on ihku, mega ihana tää itse niin kuin tällainen jumppatakki, tällainen ihon myötäinen, vetskarillinen. Mä en muista miksi tätä sanottiin jossain kohtaa. Mut jälleen kerran hyvin niin kuin viraalituote tai viraalityyli ollut. Niin hän nyt edustaa tässä tällaista Honor Active nimistä urheiluvaatemerkkiä, joka on siis tällaisen fitness Instagram gym girly vaikuttaja Chrissy Challen brändi. Ja mä oon ollut siis heidän urheiluvaatteisiin todella tyytyväinen. Ja mä oon tosi skeptinen kaikkien mahdollisten legginsien ja muiden suhteen. Niin hänen nämä tuotteet tai Honor Active on oikeasti ollut nyt sellainen aivan nappilöytö. Ainakin mun tarpeisiin ja mun kropalle ja muuta, mun mittasuhteille. Heillä esimerkiksi, kun heillä on legginsejä, niin heillä myydään 2 eri pituutta. Ja koska minä olen aika pitkä, fun fact, jos ette tienneet, niin en mä tiedä, onko mä ikinä puhunut tästä tai maininnut tätä asiaa. Mutta fun fact nyt siis, että jos ette tienneet ja todennäköisesti ette tienneet, niin mä oon siis 173 senttiä pitkä. Eli aika pitkän huiskea likko.
melko pitkän huiskan. Niin esimerkiksi se, että heillä on legginsejä Honorilla. Että sä voit ostaa niin kuin regular, eli normimittaiset legginsit, tai sitten long-mittaiset legginsit, jotka on paljon pidemmät ja pidemmille jaloille mitoitettu. Niin rakastan. Ihania vaatteita. Ja kestänyt tosi hyvin. Mä oon nyt viime vuoden aikana oikeastaan niin kuin tutustunut siihen enemmän ja testaillut eri mallisia legginsejä. Ja jos joku niin kuin heistä kiinnostuu ja käy katselemassa heidän nettisivuja, niin Effortless legginsit on mulle ollut parhaat salilla treenaamiseen. Ei ole maksettu mainos, mutta haluan levittää ihanien voimaannuttavien, hyvin istuvien vaatteiden ilosanomaa. Mitäs muuta? Tämäkin on viime vuonna. Tää on viimeinen juttu. Sitten pääsette nukkumaan, jos ette ole vielä nukahtanut. Sehän tässä nyt vähän niin kuin olisi ideana. Vaikka itse asiassa mä katselen itse tosi paljon ASMR:ää esim. Samalla kun mä meikkailen tai siivoilen, niin ken tietää. Ehkä siellä onkin aika paljon viereillä porukkaa, jotka on oikeasti päässyt tähän asti tätä videota. Anyway. Mä oon aina käyttänyt mun huulissa Bepanteenia. Ja edelleen olen Bepanteenin suuri ystävä ja kuluttaja ja niin edespäin pois. Mutta mä olen todennut viime vuoden aikana. Otin jossain kohtaa, mä huomasin, että se Bepanteen ei jotenkin enää toiminut mun huulissa niin hyvin kuin mä olisin halunnut. Niin mä otin testiin tällaisen valkovaseliinin. Vaseliini. Ja tää on siis ihan apteekin valkovaseliini. Siis tosi hyvä perustuote. Hajustamaton ja väriaineeton valkovaseliini. Rasvainen voide suojaa ihoa kuivumiselta, ankaukselta ja järtymiltä. Voidaan käyttää myös huulivoiteena. Ei ärsytä herkkääkään ihoa. Osamma på svenska, jota en puhu ollenkaan. Så här. Mutta siis ihan superhyvä, että jos etsitte jotain todella toimivaa ja todella riittoisaa, niin perus hyvää voidetta huulille, niin tällä suositus. No niin, ollaan päästy aika lailla tämän videon viime metreille. Ja olipa jotenkin höpsön hauskan hassua kuvata teille taas jotain. Toivottavasti te vielä olette siellä ja tässä vaiheessa video myös toivon, että olette, jos tätä nukahtamistarkoituksessa katsotte, niin ehkä olette nukahtanut tai rentoutunut tai torkkumassa. Toivottavasti. Miten mä oon lopettanut nämä videot? Mä oon lopettanut nää niin, että jos ihan edes pääsit tänne asti, toivottavasti oot rentoutunut ja nukahtanut tai nukahtanut. Kiitos kun katsoit. Ja me nähdään taas ensi videolla, toivottavasti nyt vähän useammin kuin kerran vuodessa. Vaikka kyllä mä viime vuonnakin kuvasin enemmän kuin yhden videon. Mutta you get the point. Tässä nyt on nyt vähän kauan aikaa mennyt. Anyway. Ihanaa kun katsotte videon. Kiitos kun olette siellä. Hyvää yötä. Tai ihanaa päivää. Milloin ikinä katsotkaan tämän videon. Ei sitten muuta kuin eitä. Eitä.